Joo, sieltä tulee sitten. Jotain aivan uutta. Hitto. Itse asiassa Attack Master Spark. No katotaas. Katotaas kuinka paljon Master Spark tekee damakea. Marisa on nyt vähän niinku pikkuhiljaa dead, jos Bacholin tosuu, mutta... No, Master Spark, nyt päästään käyttää sitä oikein kunnolla. Noni. Minä olen silmämies. Ei kuollutkaan. Marisa, sä oot you lucky bastard. Marisa sai leveli. Nice. Siis ei attack. Half ghost. Sinne. Nyt kuule, muuten kuoli. Me joudutaan uhraamaan Yumu tässä näin. Korkeamman tarkoituksen vuoksi. Meillä on kyllä damage, että me saadaan... Jos siellä on vielä neljäskin face, niin me kyllä saadaan todennäköisesti se alas, koska Keine kicks in sen jälkeen. Joo, nyt sieltä tulee... Jep. Ei mahdollisuuttakaan. No niin, ja sitten... Attack Nightbird. Ei tarvi. Säästetään tuolla Nightbirdia. Hoidetaan nyt tämä face alas. Rumia saa tästä ilmaisen levelin todennäköisesti. Kiitos. Se oli siinä. Grimoire. Mitäs me sillä tehdään? Siinä tulee mukkiut. Meiltä taas lähtee vain kolme. Ei niin huono kuin ottaa huomioon nämä sirkumstanssit tässä näin. Dead clear. Nice. Mä luulen, että me jäätiin tässä aika hyvin kuitenkin voitolle tässä niinku. Joo. Ei. Me menetettiin tässä vaan 4000 pojoa, mutta me saatiin paljon enemmän kuin toi, joten... Ei huono. Jäätiin voitolle. I'll take it. Mä voisin tässäkin itse asiassa kertoa samaa, mitä niin mä ihan silloin niin Skyrim Let's Playn aikanakin höpöttelin. Niin, eli siis mun kanavan tulevaisuudesta. Mä oon miettinyt sitä, että mitä mä teen sitten, kun Skyrim Let's Play on ohi. Ja mä oon
koko sen lailla suunnitellut, että mitä mä tuun tekemään. Mulla on pari peliä, mitä mä oon suunnitellut, että mä sen jälkeen voin pelata. Totta kai Dark Souls, se tullaan jatkamaan. Ja tosta Mass Effectistä sen verran, että se on nyt aika lailla virallisesti jäissä. Eli, ja jäissä mä tarkoitan, että se tuossa on upotettu avantoon betonimyllyn kanssa, eli se ei ole tulossa nousemaan sieltä ihan helpolla. Todennäköisesti ei tule koskaan jatkumaan, se nyt jäi. Mä en niin hirveästi Mass Effectistä tykännyt. Se oli vähän meh. RPGt. Mä oletin, että Skyrimin jälkeen, että mä olisin vähän enemmän lämmennyt RPGille, mutta Mass Effect ei ollut niin. Ei ollut. Se ei ollut mikään. No mistä minä tykkäisin? Sitten taas on tää F1 Shenanigans, mistä on jo pitkän aikaa puhuttu. Se on viivästynyt ja viivästynyt. Sen itse asiassa oli tarkoitus tulla jo aikaisemmin, niin tämän kevään alussa, mutta kaikenlaisten tapahtumien summan jälkeen, niin se taas lykkääntyi. Pitkä tarina lyhyessä, että no, mun OBS kusaisi 3 tunnin videomateriaalin. Se ei nyt ollut niin hauskaa. Mutta mä oon miettinyt. Todennäköisesti mä tuun tekemään sen F1-pelailun sillä, että mä odotan, että F1 2017 tullaan julkaisemaan. Sitten mä pelaan sen sillä. Sille on omat syynsä sitten, mutta mä kerron sitten niistä aikanaan. Mutta muuten, tohon maraton, ihan niinku perusmaraton, niin tulee jatkumaan niin sitä mukaan, mitä pelejä tulee. Ja sitten tää 2.0 tulee jatkumaan näillä näkymin tätä rataa. 2.0 tää maraton, tää tulee todennäköisesti jossain vaiheessa loppumaan. Mutta se itse päämaraton, se tulee jatkumaan niin kauan kuin touhoita vaan tulee. Ja mun kanava on olemassa. Mutta siis, nämä kaksi tulee jatkumaan niin pitkään kuin vaan on mahdollista. Mutta ihan näin niin kuin varoituksen sanalla, että mä pystyn ehkä vuoden ajan vielä tehdä videoita, vähän päälle vuoden ajan tehdä videoita samaa tahtia, mitä mä oon ennenkin tehnyt. Mutta sen jälkeen tuleekin sellainen factori tähän mukaan, nimittäin meikäläisen asepalvelus, mikä tullaan suorittamaan, minkä mä tuun suorittamaan vähän päälle vuoden päästä kesällä. Tai siis niinku kesällä alkaa. Mä en vielä tiedä, että tuleeko se puolivuotinen vai vuoden mittainen, mutta siinä aikana erittäin todennäköisesti, että ei tuu yhtään videota. Saattaa ehkä hyvällä tuurilla, mä painostan erittäin hyvällä tuurilla, saattaa tulla ehkä video tai pari per kuu. Mutta mä en takaa yhtään mitään silloin. Erittäin todennäköistä, että mä vaan otan silloin kaikkina niin kuin vapaa-aikana, mitä mulla silloin on, niin vaan rennosti. Enkä jaksa pakertaa YouTuben kanssa sen enempää, koska no, ymmärrätte varmaan. Mutta se olisi niinku, mitä mä oon tällä hetkellä kanavalle miettinyt. Mä en niistä Let's Playstä, mitä mä oon niinku Skyrimin jälkeen ja Dark Soulsin rinnalle suunnitellut, mä en niistä vielä kerro, koska no, toinen niistä on semmonen tosi mukava. Ja toinen on vähän semmonen niinku, toinen, oikeesti mä oon niinku 2 Let's Playtä suunniteltu. Toinen on semmonen niin peli, mistä mihin mä silloin aikoinaan niin rakastuin aivan tajuttomasti. Mä spoilaan sen verran, että tässä pelissä, mistä minä tulen pitämään silloin Let's Playn, on paras combat-mekaniikka, mikä on missään videopelissä ikinä, kyllä. Se tuo varmaan suuret odotukset sille, ja mä toivonkin niin, koska se peli on aivan jäätävän hyvä. Ja toinen peli, mistä mä oon suunnitellut Let's Playtä, on semmonen nostalgia-paukku, että ette uskokaan. Mutta mä en ole nyt lukenut tätä dialogia ollenkaan, joten jos te olette, niin kertokaa mulle, mitä tässä on tapahtunut. Tai no, älkää kertoko, mä varmaan näen sen sitten itse videomateriaalissa, mutta niin keskitytään sitten vähän tähänkin. Mä vaan tiedän sen, että Patchouli on kertonut, että täällä asuu vampyyreitä. Patchouli on aika monen munapää. Thank you.
mä oletan, että toi tarkoitti nyt Flandre, että pasahetaan siihen, niin mä oletan, että meidän koko parti menee. Me mentiin niinku partin kanssa tänne ja mä veikkaan, että meidät haetaan partipakulla pois täältä. Wooden stakes out of nowhere. No, ei me tarvita, meillä on tässä niinku... Mä oletan, että... Niinku periaatteessa kun miettii, millä tavalla touhoon vampyyrit voi tappaa, on oikeastaan vain kaksi tapaa. Kaksi tapaa vain. Se on nimenomaan se wooden stake, eli siis se puinen keppi sydämen läpi, ja sitten tää... hopea-aseet. Ne mun tietääkseni on kaksi ainoita tapaa, miten touhoon kanonin vampyyrit pystyy tappaa. Koska itse asiassa se on erittäin jännä, koska sun teki sillä lailla, että touhoon näitä kanonin vampyyreitä, niitä ei pysty tappaa auringonvalolla. Ne höyrystyy ja hajoaa kuin vieru Saharaa, mutta niin ne kasaantuu uudestaan hetken ajan päästä. Se on niinku tosi jännä. Yleensä sitä kuvataan sillä, että vampyyri kuolee auringonvalossa, mutta niin... Remilia ja Flandre vaan höyrystyy ja kasaantuu sitten hetken ajan päästä uudestaan. Ainoa miten ne mun mielestä pystyy tappaa on niinku... No se puukeppi sydämen läpi ja sitten... Niin... hopea-aseet. My next appearance. Eli siis... Patcholi tulee vielä uudestaan. Okei. Ensimmäinen save, ettei vahingossakaan. Ja mulla on tosiaankin toinen tallennus, mitä mä sitten pelailen sitä mukaan, kun mä jaksan. Okei, tähän sitten attack upgrade. Ai, ei me saada tuolla. Meillä on 5 tonnia. 5 tonnia jäädään matalaksi. Mä oletan, että rumiallekin. Itse asiassa rumialle saadaan. Otetaan rumialle. Nice. Saadaan rumiastakin pikkusen enemmän irti. Sitten loput varmaan. Mä itse asiassa heitän unit upgradein. Mä haluan... Keine. Mobility. Mobilityä sillä olisi kiva saada. Sillä on... Tai no itse asiassa ei. Pitäisikö sille armoria heittää lisää? Vai helaa? Se armori, joo. Saadaan Keinestä vähän isompi tankki. Meidän pitäisi pitää Keine etulinjassa seuraavissa taistelussa. Me saadaan nytten Rumiasta ja Marisasta meille tästä niinku vähän niinku enemmän lätkytystä irti. A wife upgrade. Upgradeataanko jotain meidän waifua? Itse asiassa heitä tässä Marisalle. Heitetään siitä 20 sinne. Okei, mitäs tää tekee? Deals... Okei. Okay. Ei huono. Ei huono ollenkaan. Marisa ja Rumia on tässä vähän niinku se, mihin me yritetään fokusaa tätä kaikkea. Mä en tiedä miksi Rumia on, se vaan tuntuu jotenkin sillä, että se on nyt vähän kärrynyt tätä meidän tiimiä. Rumia on suhteellisen tankki ja se tekee yllättävän paljon damagea verrattuna siihen. Noin. Tehdään sinne seuraavaan mappiin. Mä oletan, että Sakya on nyt se... pieni payback siitä edellisestä. Ja Kurumi.